Päihdeongelmahan ei näy päälle päin kuin ihan vasta siinä loppuvaiheessa. Että on ikävä juttu, että on vaikea huomata välttämättä niin kuin ennakolta lähisenkään. Ehkä semmoinen, että tulee poissaoloja koulusta ja töistä ja poikkeavaa käytöstä. Saattaa tulla ärtyisyyttä, valehtelua. Sitten saattaa niin kuin rahat olla jatkuvasti lopussa. Sitten ihmissuhteet saattaa mennä pieleen, tulee lyhytaikaisia ihmissuhteita. Ehkä se voi olla merkki, että kaveripiiri vaihtuu, että entiset kaverit jää ja tulee uusia tilalla. Ja pieniä merkkejä, että jokainen ihminen on yksilö, että se varmaan riippuu perheestä ja tilanteesta sitten. Perussääntö varmasti kanssakäymissä aina, että on ihminen ihmiselle. Eli moni päihteiden väärinkäyttäjä niin kärsii aika suurista niin kuin syyllisyys- ja häpeän tunteista. Ja ei ainakaan pitäisi niin kuin kuormittaa ja lisätä niin kuin ihmisen syyllisyyttä. Että pyrkiä olemaan niin kuin kaveri kaverille ja kertoa ehkäpä hienovaraisesti sitten vaihtoehdoista ja palveluista, mitä on tarjolla, jos ongelmia on. Ja ehkäpä se tärkein asia sitten, että niin kuin kysyy suoraan ihmiseltä, että tänä päivänä uskoisin, että ei enää niin kuin päihdeongelmakaan on vaiettu tapu, vaan asioista pystytään puhumaan niiden oikealla nimellä. Että itse ainakin koen aikoinaan, että niin kuin ensimmäisen kerran kysyttiin omasta päihdeongelmasta vasta työpaikkahaastattelussa 22-vuotiaana ja siihen mennessä oli jo jonkunmoisia ongelmia ollut alkoholin kanssa. Kyllä minun mielestä, että niin kuin esimerkiksi työpaikoilla olisi varmaan paljon parantamisen varaa, että työkaverit, urheilujoukkueissa, seurakaverit, muut vapaa-ajan viettokaverit, kuka hyvänsä, jos huomaa, että on toisella päihdeongelmia, niin kannattaa ottaa asia puheeksi. Joo, eli uskoisin, että monesti ei ainakaan niin kuin kannata aivan niin kuin valmiita neuvoja antaa. Että uskon vahvasti semmoiseen ihmisen ajatteluprosessiin, että ensin tulee ajatukset, sitten asenne, sitten arvot ja sitten toiminta. Eli jos päihteistä puhutaan, että ensin täytyy tulla itselle se halu muuttaa elämäntapaa, että se on se tärkein pointti. Että uskoisin, että varsinkin niin kuin päihdeongelman alkuvaiheessa niin ei monikaan päihteitä käyttävä koe hyväksi, jos lähdetään niin kuin olemaan besservisseri ja neuvomaan, että miten pitää käyttäytyä. Että se pitäisi tulla se oma oivallus ja ehkäpä semmoista 3 kysymystä, joita olisi niin kuin hyvä esittää päihdeongelmaiselle. Ensimmäinen voisi olla, että esimerkiksi miksi juot alkoholia? Toinen kysymys, että mitä hyötyä itselle on alkoholin juonnista? Ja 3. kysymys sitten, että mitä hyötyä läheisille on alkoholin juonnista. Ja sitten niin kuin päihdeongelmainen ehkäpä itse rupeaa niin kuin pohtimaan sitä tilannetta ja siinä vaiheessa, jos niin kuin päihdeongelmainen huomaa, että niin kuin haitat on suurempia kuin hyödyt, niin ehkä rupeaa asennekin muuttumaan ja itse etsimään sitä ratkaisuja ja uusia elämäntapavaihtoehtoja. Ja aika tärkeää on sitten, että niin kuin päihdeongelmaisen kanssa toimii, että niin kuin semmoinen yhteinen tavoite löytyisi, että mikä on niin kuin asiakkaan oma tavoite tulevalle päihdekäytölle ja että kunnioitetaan niin kuin asiakkaan itsemääräämisoikeutta omasta elämästä, ettei lähdetä neuvomaan, että mitä pitää tehdä. Ja jos päihdeongelmainen on aggressiivinen auttajaa tai läheistä kohti, niin on hyvä ymmärtää, että päihdeongelma on kuoleman vakava sairaus ja aiheuttaa myös järkyttää mielen tasapainoa, että niin kuin olisi hyvä ehkäpä ymmärtää, että niin kuin räjähdykset ja sopimatonkin käytös kuuluu tavallaan sen sairauden luonteeseen, että pyrkiä käyttäytymään niin kuin sovittelevasti ja ettei niin kuin heti lähde pistä niin kuin ottamistilannetta poikki. Väkivalta on sitten asia erikseen.
Jälkikäteen ajatellen nyt mulla on raittiutta niin kuin 7 vuotta jo takana, että olen tosi kiitollinen kaikille auttajalle. Eli koen, että on saanut aikanaan niin tosi hyvin apua. Mutta ehkä se, niin kuin, missä olisi korjattavaa, on se, että niin kuin kysyttäisiin niin kuin riittävän aikaisessa vaiheessa, vaikka ei ongelma näy päällekään päin, että otettaisiin niin kuin terveystarkastuksissa ja kaikissa tämmöisissä terveysasemalla käynneissä niin kuin puheeksi päihteet. Puuttuminen on silloin helpompaa ja ongelmat kärjistyy vuosien mittaan, niin nyt on vaikeampi hoitaa, jos ei ajoissa puututa tilanteeseen.